Moro! Otso boy täällä taas kuvailemassa vlogia ja pitääpä toi vähän että Pepsi maksi. Niin, elikkä lauantai, ehkä viikon mukavin päivä, kun ei ole koulua eikä ole mitään muutakaan. Pelit oli tässä vähän mukavia, mutta tämmöistä, elikkä tänään oli mulla 2 peliä. Tuo eka oli mun oma peli, niin siinä tein vissiin 2 maalia. Sitten oli vielä perään joku Kaljalingan peli, se oli, siinä tein 1 maalia. Semmosta ja nyt on kyllä, niin, mä lähden varmaan kohta tänne Pokestopilla käymään. Lähdin Pokestopilla tuossa koululla, tuolla, olisiko 3 kilsaa. Siellä on lähi ja sitten eikä tässä mitään sen isompia oo murheita. Niin, tämmöstä pientä vlogia taas ja niin, eikä tässä. Tänään mä muuten leikkaan itseltä uuden tukaa, varmaan ananaksen tai siiliin, no ihan varma. Varmaan en oo siitä kumman mä teen, mutta ehkä ananas on 70% ja siili on 30%, elikkä nyt lähtee tää mun pitkä etutukka pois, mutta takatukkahan mulla ei vielä oo semmoista hienoa. Ja niin. Eikä tässä varmaan musta kohta alkaa lopettelemaan ja tämmöstä. Sinä iltapalalle kohta tuossa varmaan syön tänään kiinalaista ja jäi siitä vähän jämäitä jäi sitä, niin voisi mennä syömään kohta loppuun. Se on moro!